Kattelä oikein kestää. Sori, meillä oli vähän vielä duunia pöllölaaksissa. Ja piti vähän somettaa matkalla, kun teet. Kauheen nälkä. Mennään sisään. Joo. Mitähän sitä ottaisi? Aika vaikea valinta. No päättäkää nyt jo. Ei tää nyt niin vaikeeta oo. Mä ainakin tiedän mitä mä syön. Ja hei, jos te arvatte, että mitä mä syön, niin mä maksan teidän safkat. No mitä jos me arvataan väärin? No te maksatte sitten mun safkat. Mitä se oikein tilaa? Se kuiskii tuo jotain. Mä et voida mitenkään tiedä tästä tilaa. Voidaan me luota muhun. Nyt mennään tuohon tiskille ja otetaan mitä ikinä halutaankaan. Siis mistä sä tiedät? Tai siis saaks mä ihan mitä mä haluun? Siis ihan mitä sä haluut, luota muhun, mä hoidan tän. Mitäs teillä sais olla? Tommonen Milford 2 nyhtökauralla ja kahdella tavallisella kokiksella. Siis pari tollaista grillstuffed burritoa kanalla ja saaks siihen tuplasoosin? Totta kai saa. Yes. Sitten saisko se olla vielä jotain muuta tähän hätään vai pärjätäänkö näillä hetki? Näillä alkuun. Joo, näin pärjätään. Selvä. Hei. Mä tiedän, että Krisulla on secret menu. Ei se olisi muuten salailu sitä tolleen. Siis secret mikä? Secret menu. Okei. Amstra sitten niin sanotusti koko pajatso tyhjäksi. Mut hei. Itsepähän määrittelette millä panoksella peliin lähdette. Kuulepa. Mitä isompi panos, sitä makeempi voitto, koska Satari on tämän kierroksen appa. Agrahan tarkoittaa sitä, että toi sun secret menu ei ihan niin salainen ehkä olekaan. Siis hää? Mitä? Kannattaa ensi kerralla, kun katot vaikka niitä Mikirotan vlogeja, niin laittaa toi kuulokkeitten piuha kiinni. Eikä. Hommahan meni siis niin, että... Sitten testataan tämmönen Fresh Burrito originaali. Tänne voisi tulla aukeus jo aamupalalle. Hei Krisu, voitko laittaa vähän hiljempaa? Eli jos jotkut ei tiedä, niin mä tuun tänne tekemään semmoisen secret menu, mihin mä saan duunaa vähän niinku omii. Silleen, Krisu! Silleen, että jos mä haluan raaka-aineista vaan tuota, niin mä saan päättää ne silleen. Tiedä. Homma menee vähän niinku niin, että tietää, että sä voit tavallaan tilaa sen niinku tiskin alta, että se niinku secret menu ei lue missään. Mut jos sä menet siihen tiskille ja sanot, että sä haluat tämmösen secret menu, niin ne tekee sen sulle, niin tietää heti, mitä sä tarkoitat. Hei, tavallaan kuitenkin mä voitin. Akira tarjosi meille jälkkäri. Sovitaan Krisu vaikka näin, koska mä oon nyt aivan liian hyvällä tuulella ja aivan liian täynnä, että mä jaksasin taas vääntää sunkaan. Kiitti Akira jälkkäreistä. Ja Krisu, erityiskiitos, että järkkäsit astetti jännemmän ruokailun. Myöskään me lähtee takas Pöllölaaksoon. Mut ei kyllä kerrota, missä oltiin syömässä. Ne tulee muuten aika kateellisiksi. Niin.